Näiden laadukkaiden ja sangen hienosti keinovien äänitunnusrytmien jälkeen minulla on suuri ilo ja kunnia toivottaa sinut, hyvä kuulija, tervetulleeksi Jääkiekon SM-liiga Oy:n hallinnoimaan Dataa et kiekkoa -podcastiin. Tilannehan on siinä mielessä historiallinen, että tämä on kyseisen ohjelman ensimmäinen lähetys. Sitä taustaa vasten lienee hyvä ehkä kertoa, mistä tässä ohjelmassa on kysymys. Me käsittelemme Dataa et kiekkoa -podcastissa aina kahta aihepiiriä. Toinen on data ja toinen on kiekko. Eli kaikki liigan urheilutoimeen, kurinpitoon, kilpailuun, erotuomareihin, sääntöihin liittyvät aiheet käsitellään tässä podcastissa. Ja samoin myös tämän päivän fokuksessa etenkin olevat tilasto, data, analytiikka ja muut vastaavat asiat. Tämä on siis aihepiiri, johon liiga tällä kaudella erityisen vahvasti panostaa. Ja fokuksen ytimen keskiössä on totta kai Wise Hockeyn älykiekko. Ja itseni on ehkä hyvä tässä kohtaa esitellä. Olen siis Tuomas Nyholm, liigan viestintäjohtaja. Studiossa tänään kanssani kaksi merkittävää henkilöä puhumassa siitä kiekon dataosuudesta. Liigan digitaalinen johtaja Jukka Sundqvist. Menikö titteli oikein? Kyllä se meni oikein. Mulla on ehkä työsopimukset taitaa lukea englanniksi tämä sama asia, mutta suomeksi mennään, niin kyllä juuri näin. Ja kyllä tämä podcast tulee suomeksi ole ennen kaikkea. Toki kansainvälinen yleisö saattaa jossain kohtaa tuotteen kehittyessä vaatia meiltä myös englanninkielistä sisältöä. Ja Matti Honkanen, tuore kiinnitys Jääkiekon SM-liiga Oy:n analyytikoksi. Tervetuloa ja kerro hiukan siitä, minkälainen on sun analyytikko tausta. Sä oot Ilveksen palveluksessa ymmärtääkseni ollut viimeksi. Joo, kiitoksia. Lähdetään ihan alusta, eli 10-vuotiaana piti opetella käyttämään Exceliä sen takia. Aika tehtyä alusta lähet muuten. Kyllä, sai alkaa tekemään sarjataulukka kesken pelien. Niin siitä lähti liikkeelle. Se ehkä kertoo tässä innostuksen tasosta. Sitten olisikohan sitten 6 vuotta aikaa, kun mä aloin koneoppimista katsomaan vähän tarkemmin. Ja sitten mä tajusin, että lätkässähän on dataa hirvittävästi saatavilla. Ja siellä on myös niin kuin hyviä paikkoja käyttää sitä koneoppimista. Ja siitä sitten lähti liikkeelle. Analysoin pelaajia ensin omaksi ilokseni ja sitten myös joukkueiden niin kuin menestystä, valmentajia ja sitten samalla sen verran vakuutuin omasta osaamisesta, että aloin potkia sitten eri liigaseuroja ovia ja perustin kiekkotilasto.fi-sivuston, mihin sitten aloin omia tarinoita kirjoittamaan datan perusteella ja sitten heräs kiinnostus joukkueessa ja sitten tosiaan viimeisimpänä Ilveksen kanssa tehtiin 2 vuotta yhteistyötä. Tänä päivänähän meillä on ATK:ta ja kaiken maailman siruja ja liikedataa ja muuta paikannusta, mutta minkälaisen informaation ympärillä sä aloitit sun analyytikkotaipaleen? Mä lähdin tosiaan niin kuin pelaajien analysoinnista, eli mun tarkoitus oli, että okei, mä haluan katsoa, mitä pelaajien historialla voi kertoa heidän tulevaisuudestaan. Eli sitten siihen yhdistettiin koneoppimista, millä sitten pystyttiin katsomaan, että mikä on semmoista historiadataa, mikä on vaan kohinaa ja mikä on taas semmoista historiadataa, millä pystytään ennustamaan tulevaisuutta. Sen verran vielä tämän podcastin julkaisurytmistä ja sisällön painopisteestä, että me luvataan se, että vähintään kerran kuussa dataa, että kiekkoa tulee ulos, mutta mikäli itseäni tunnen yhtään, niin kyllä me vähän useammin varmaan tätä ohjelmaa tehdään. Sanoisin, että joka toinen viikko vielä on hyvät mahdollisuudet saada näitä dataa ja kiekkoa aiheita eetteriin, mutta palataan siihen hiukan myöhemmin. Nyt puhutaan tässä ohjelmassa tästä dataosuudesta siitä näkökulmasta, että mitä me Jukka Sundqvist yritetään saada aikaiseksi tällä ohjelmalla ja varsinkin tällä dataosuudella. Miksi me ollaan tässä studiossa sun mielestä tänään? No mun mielestä tässä ollaan sillä tavalla niin ison asian äärellä, että meillähän on ollut niin kuin näitä perustilastoja kautta historian, niin kuin Matti tuossa sanoi, niin olemassa. Puhutaan siis maaleista, syötöistä ja tämän tyylistä tilantoista, mutta nyt meillä alkaa olla niin kuin koneellisesti mahdollista kerätä niitä tilastoja ihan eri määrin, eli se skaalautuu ihan eri lukemiin. Ja oikeastaan se sitten tarjoaa sen mahdollisuuden, että me pystytään tuomaan erilaisia uusia tilastoja, myöskin niin kuin liigaa seuraavia, ylipäätänsä jääkiekkoa seuraavien nähtäväksi. Mutta se vaatii sitten myöskin vähän sitä, että me myöskin kerrotaan, että mitä nämä tarkoittaa, että niistä tulisi mahdollisimman ymmärrettäviä ja pystyttäisiin myöskin niin kuin saamaan sille kuluttajalle lisäarvoa, kun näitä aletaan tuomaan näitä tilastoja esille. Niin sen takia mun mielestä me ollaan täällä ja tämä on hyvä alku ja tämän aiheen ympärillä tekemään muitakin toimenpiteitä tässä seuraavien vuosien aikana. Seuraavan kinkkisen kysymyksen, joka on vain puoli retorinen, esitän sekä sinulle että minulle, kun me ollaan molemmat liigan palveluksessa. Liigahan on tehnyt siis Wise Hockeyn kanssa älykiekko-yhteistyötä koko liigan laajuisesti jo kaudesta 18-19 alkaen.
Miten me ei ole aikaisemmin päästy tähän datajunaan viestinnässä ja kommunikaatiossa messiin, koska silloin kun mä tulin reilu vuosi sitten hommiin, me ruvettiin sunkaan puhumaan tästä heti, että eikö tämä nyt olisi hyvä ottaa niin sanotusti pohkeeseen ja nostaa tätä esiin, koska säkään et ole liigan palveluksessa vasta kuin mitä pari vuotta. Kyllä, kyllä. Joo, ja oikeastaan tuohon mun mielestä se niin kuin lyhyt ja ihan rehellinen vastaus on se, että me ei ole oltu tätä ennen valmiita. Et nyt ollaan siinä hetkessä, että pystytään niin kuin alkaa tekemään tätä. Ja miksi näin, niin oikeastaan mä näen siinä kaksi syytä. Mä tosiaan tulin kaksi vuotta sitten taloon, ja siinä kun tein sitä analyysiä, niin näin oikeastaan niin kuin kaksi semmoista selkeää haastetta tähän asiaan liittyen, ja niiden näkyvät seuraukset sitten niin kuin meidän näkökulmasta tai oikeastaan sarjaa seuraavien näkökulmasta sit näkyy siellä jossain vaikka liigan sivustolla tai missä tahansa digipalvelussa. Ja me mennään oikeastaan tuohon niin kuin tilasto- ja tulospalveluun noin yleisemminkin kiinni tämän asian osalta. Ja huomasin sen, että oikeastaan noin 10 vuoteen ei ollut juuri mitään kehitystä tapahtunut tilasto- ja tulospalvelussa, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että meillä ei ollut niin kuin valmiuksia tuottaa sitä otteluseurantaa tai niitä tilastoja siinä määrin, kun meidän pitäisi niin kuin vuonna 2023 niitä tuottaa. Ja nyt ollaan jouduttu sen takia tekemään aika paljon pohjatyötä tähän liittyen, ja niin kuin ollaan kehitetty uutta tietovarastoa, joka niin kuin parantaa meidän luotettavuutta ja tämän tyylisiä asioita, niin tämä on ollut aika iso ponnistus. No, toinen asia, mikä tähän liittyy, oli oikeastaan se, että huomasin aika nopeasti, ja tästä sunkin kanssa juteltiin, että meillä ei oikein ole ollut semmoista niin kuin selkeätä kehitys- ja viestintäsuunnitelmaa tähän älykiekkodataan liittyen. Ja meidän oli pakko tehdä se ensin. Ei voi lähteä niin kuin soitellen sotaan ja niin kuin tavallaan huitoa sinne tänne, vaan tehtiin selkeät suunnitelmat siitä, että mitä me kehitetään tätä, mitä me tässä viestitään. Ja nyt kun meillä on sekä suunnitelma, että meillä on toi perusasia niin kuin paremmassa kunnossa, eli se tietovarasto alkaa pelittää paremmin, niin nyt me ollaan siinä tilanteessa, että me voidaan alkaa tuomaan näitä. Nyt on päädytty sitten studioon tekemään näitä asioita, ja me tullaan Jukka sun kanssa varmasti tämän kauden aikana pureutumaan noihin tilasto- ja tausta-asioihin ja kaiken maailman data-arkkitehtuuriin syvemmin. Ei ehkä nyt kuluteta siihen sen enempää aikaa, mutta kysyn sinulta Matti, minkälaisen ympäristön tämä ei pelkästään älykiekko-infra, joka liigassa on, vaan tämä määrä numeroja dataa, mitä sulle analyytikkona on tarjolla. Millä tasolla me liigassa ollaan? Onko sulle paljon työkaluja tarjolla? Joo, työkaluja on kyllä paljon tarjolla, ja tietenkin aina on edullista myös se, että jos meillä käytetään samaa tapaa kuin muualla, ja sen takiahan täällä on ikään kuin muutama tarjoaja, jotka tarjoaa useimmille liigoille ja niin edelleen. Ja sitten taas yleensä se menee niin, että esimerkiksi mähän saan liigasta hyvinkin niin kuin tarkkaa älykiekkodataa, mikä on hyvä tiettyyn tarkoitukseen. Sitten kun sitä yhdistää sellaiseen ikään kuin globaaliin dataan, mitä löydetään, niin kuin, mikä on tyypillisesti paljon karkeampaa dataa, vaikka pistepörssit, joukkueiden maalimäärät ja niin edelleen, mitä saa koko maailmasta samalla tavalla, niin siitä tulee sitten se, että kuka pystyy sitä parhaiten hyödyntämään. Ollaanko me yhdenmukaisia siis jääkiekkomaailmassa, no ehkä lajikohtaisesti tai lajien välillä ei voi välttämättä hirveän relevantisti vertaa, mutta ollaanko me lätkässä niin kuin samassa pelikentässä sarjat? Ei. Eli on kyllä niin kuin paljon eroja siitä, että miten sarjat, mitä dataa ne tuottaa, mitä ne julkaisee ja myös se, että millä tavalla kerätään. Mä väittisin esimerkiksi, jos katsotaan laukaisutilastoja, niin siellä on hyvin erilaisia tapoja kerätä sitä. Ja sitten jos katsoo esimerkiksi liigaa, niin siinähän selkeä sellainen taitekohta on se, että aikaisemmin niitä kerättiin ihmisten toimesta, sitten tuli mukaan älykiekko, jossa on sitten niin kuin toki myös ihminen validoimassa. Eli siinä on ikään kuin muuttunut matkan varrella. Eli sen takia ei voi katsoa 5 vuotta vanhaa laukaisukarttaa ja tämän kauden laukaisukarttaa ja katsoa niitä niin kuin suoraan verrata toisiinsa. Mutta on sinänsä erittäin merkittävä asia, koska kun se muutos tapahtuu, mennään ihmisen tilastoinnista koneen tilastointiin. Periaatteessahan me mennään huomattavasti luotettavampaan ympäristöön, siirrytään. Mutta samaan aikaan se konehan ei saa mitään anteeksi. Siltähän odotetaan 100,0% tarkkuutta, kun taas ihminenhän voi, siis kenellä tahansa meistä voi olla huono tilastointipäivä. Koneella se päivä on vakio. Tämä on aika iso asia itse asiassa huomioida. Joo, ehdottomasti näin. Ja mun mielestä me ollaan otettu siinä mielessä oikea tapa, että esimerkiksi kun laukaisutilastoja katsotaan, niin siellähän kone tekee suurimman työn, mutta sitten ihminen validoi tietyt jutut. Siellä tulee totta kai miinuspuolella tulkinnanvaraisuutta, mutta sitten on vaan tapauksia, mikä koneen on vaikea löytää. Esimerkiksi tämmöinen maalille ajo, mikä rekisteröidään totta kai myös laukauksena, mutta sitten on hyvin vaikea pelkän sensorin perusteella katsoa, että oliko tämä nyt niin kuin veto vai oliko tämä vain maalin ohi luistelu.
onko toi semmoinen asia, jonka tekoäly jonain päivänä muuttaa, kun se pystyy katsomaan peliä kuin ihminen, kun se on tarpeeksi opetettu laite? Varmaan joskus, mutta en tiedä, onko sitten ollaanko vuoden vai 5 vai 10 vuoden päästä. Mikä sun arvio, että kauan muotas tarvitaan vielä, koska tekoäly hoitaa juontohommatkin? No tehdään parhaamme, että meitä tarvitaan vielä pitkään. Tämä on iso näytön paikka, kyllä. Kerrotko Jukka kuulijoille sen, että mitä informaatio liikan virallisiin tilastoihin tällä hetkellä tulee älykiekkojärjestelmästä? Tämä muutoshan ymmärtää. No olin kyllä paikalla, kun sitä säädettiin, niin tehtiin viime kaudella, eikö niin? Joo, viime kauden alussa niin käsittääkseni oltiin ainakin Euroopan ensimmäinen jääkiekkosarja, ellei jopa maailman, johon virallisiin tilastoihin alettiin tuomaan näitä koneellisesti kerättäviä tilastoja. Ja siinä kohti alettiin tuomaan siis kaikki erilaiset laukaukset, eli laukaukset maalia kohti maalin ohi blokatut, kaikki tämän tyyliset, plus maalivahtien torjunnat niin virallisiin tilastoihin mukaan. Tämän lisäksi sinne tuotiin myöskin koneellisesti kerättäväksi noin plus-miinustilastot sekä pelaajien peliajat. Noi on ollut siis tosiaan viime kauden alusta asti täysin näin kerättävissä meidän virallisissa tilastoissa. Ja tähän oikeastaan vaan semmoinen tuohon Matin kommenttiin liittyen, että mehän huomattiin siinä alussa, että meillä syntyi näitä tulkinnanvaraisia tilanteita jonkin verran, mistä Matti tuossa puhui. Ja siihen otettiin kiinni silloin ja otettiin juuri vielä tarkemmin tämmöinen päivystäjä validoimaan näitä epäselviä tilanteita. Ja sillä me päästiin sitten siihen tasoon, mikä oli meidän tavoite. Joo, ja ne, jotka muistaa viime kauden alkukaudesta, oli hankaluuksia, joita julkisuudessakin käsiteltiin, ja niiden asioiden taustana taas oli se epätietoisuus, joka oli syntynyt siitä, että kerta kaikkiaan silloin aikaisemmalla kaudella ei ollut seuroja tarpeeksi tarkasti, eikä pelaajia informoitu, millaisia muutoksia on tulossa. Ja totta kai statistiikat on esimerkiksi maalivahdeille elintärkeitä. Jos siinä huomaa pienenkin poikkeaman, niin tämähän on tietenkin asia, joka täytyy kommunikoida, mutta sitä on nyt sitten sen jälkeen tehty sitä kommunikointia aika runsaasti, ja tilanne on tällä hetkellä kyllä tulkintani mukaan aika harmoninen tuo liigaperheen sisällä, eikö näin ole, Jukka? Joo, kyllä näin, ja jos sitä katsoo ihan niin kuin taas tavallaan puhtaasti datan kautta, että se mikä määrä meille tulee tilastokorjauksia tällä hetkellä verrattuna aikaisemmin on itse asiassa vähäisempi, eli tavallaan me ollaan päästy siihen objektiiviseen laatuun, mikä oli se meidän tavoite. Puhuin jo tuossa aikaisemmin tai kysyin sulta, Matti, siitä, että millaiset työkalut sulla on käytössä, mutta kuvaile vielä vähän tarkemmin, että miten tämä tilastointi ja data-asia on Suomessa sun näkökulmasta hoidettu. Mitä sä kenties toivoisit siihen lisää vielä? Onko se hyvä paketti? Mun mielestä sinänsä on hyvä paketti, mutta totta kai aina on parantamisen varaa. Ja kyllähän tämä koko ajan paranee tämä ikään kuin paketti. 5 vuotta sitten, 10 vuotta sitten ei olisi ollut puhettakaan, että oltaisiin voitu uneksia tällaisesta, ja nyt taas voidaan uneksia paljon sellaista, mitä meillä ei tällä hetkellä ole. Eli kyllä siinä niin kuin jatkuvasti voidaan mennä entistä parempaan. Ja ehkä siellä niin kuin mua eniten houkuttaa se, että kun saataisiin mahdollisimman paljon enemmän niin kuin jaettua dataa liigojen välillä ja ikään kuin tietyllä tavalla harmonisoitua sitä, että silloin se ikään kuin käytettävyys on huomattavasti suurempi. Varsinkin kun pelaajat siirtyy, valmentajat siirtyy liigasta toiseen, niin silloin ikään kuin ei tarvitsisi keskittyä pelkästään siihen omaan pikkuhiekkalaatikkoon. Kuinka vertailukelpoista on esimerkiksi jalkapallomaailmassa, joka nyt on ihan kohtuullisen iso laji tässä maailmassa, niin kuinka vertailukelpoista niissä ollaan sarjojen välillä? Mä en itse jalkapallossa siinä mielessä tiedä tarkkaan, että kuinka vertailukelpoista siinä on sarjojen välillä. Käsittääkseni jalkapallossa datan käyttö on kokonaisuutena niin kuin korkeammalla tasolla kuin jääkiekossa. Ja sitten tietenkin siellähän esimerkiksi puhutaan maali odottamaa käytetään molemmissa, mutta näissä on sitten taas niin kuin aika eri merkitys jalkapallossa ja jääkiekossa luontaisesti johtuen siitä lajiluonteesta. Mutta varmaan palataan vähän tarkemmin siihen, mitä se maali odottamaa ja mitä sillä tehdään ja mitä sillä ei tehdä. Joo, pureudutaan siihen kohta tarkemmin. Sen verran ehkä niin kuin just lisäisin, että mä näen tämän niin, että meillä on jääkiekossa nyt tapahtumassa tämä murros juuri tähän liittyen. Eli sen takia tätä harmonisointia ei vielä ole siinä määrin kuin jalkapallossa, jossa on niin kuin vähän pidemmin aikaa jo tätä tehty. Mä oon tuossa viime hetkinen, mitä siitä on, 2-3 viikkoa sitten oli tämä European Hockey Forum vai konferenssi. Ja siellä oli jos jonkinlaisia toimijoita tähän koko asiaan liittyen ja kävin hyviä keskusteluita kaikkien Euroopan liigojen kanssa. Ja kyllä se tahtotila on tosi selkeä, eli tähän harmonisointiin halutaan päästä. Mutta se oikeastaan vaatii myös sen, että tästä niin kun sekä niin kun video- että niin kun datatilastoinnista tulee niin kun virallinen markkina. Se on vielä niin kun sillä välillä. Eli tavallaan peilaan siihen, että historiallisestihan tämä on lähtenyt liikkeelle siitä, että
pelaajatarkkailijat on aina käynyt katsomaan sen pelaajan otteluita sieltä ja sen perusteella tehnyt niin kuin raportin, että tämä on tämän tyylinen pelaaja. Sitten siihen tuli VHS mukaan, eli pelaajatarkkailijat alkoivat vaihtaa VHS-kasitteja. Sitten se meni DVD:lle ja nyt kun tämä kaikki on digitalisoitunut, niin tästä on syntynyt tämmöinen puoliksi todellinen markkina, josta on tulossa oikea markkina, jossa sitten vaihtaa tietysti rahakin omistaja. Niin, eli kun puhutaan oikeasta markkinasta, niin silloin puhutaan tilanteesta, jossa on myytävää tuotetta, ostettavaa tuotetta, alan standardeja ja näin poispäin, niin siinä tilanteessa emme siis ihan ole vielä kansainvälisesti. Ei olla täysin siinä, mutta ollaan niin kuin juuri siinä murroksen kynnyksellä. Ollaan hetki vielä perusasioissa kiinni ja puhutaan datan ja analyysin eri tasoista, eli sä voit, Matti, nää laittaa sitä oikeaan järjestykseen, mutta mä nyt kuvaan näin, että seurahan niin kuin jokainen joukkue ja sen henkilökunta kerää omasta joukkueesta ja peleistään tiettyä dataa. Scouteilla on omat ruutuvihkosensa ja nykyään ehkä jopa ATK-laitteet. He kerää omia datojaan. Sarjatasoilla sarjat keräävät omia datojaan. Sitten on vielä mahdollisesti semmoinen tilanne, että kansallinen liitto, kuten vaikka Suomen jääkiekkoliitto Suomessa, tilastoi omia juniorisarjoja, mutta se on aika paljon kerroksia tulee jo noin nopeasti luettelemalla ja siihen päälle vielä esimerkiksi sinun työsi, mitä teet. Miten nämä rytmittyy keskenään, nämä analyysien tasot? No sanotaan näin, että ainahan on paras, jos joku muu kerää sulle se data, mitä sä haluat itse käyttää, mutta silloin tietenkin tulee toisaalta ongelmaksi se, että se ei ole just sellaista, kuin sä haluaisit. Ja yksi esimerkki on tämä maali odottama, eli se tulee nätisti tuolta nyt suoraan purkista. Mutta sitten moni valmentaja kokee sen esimerkiksi, että okei, hän määrittelee maalipaikan vähän toisella tavalla. Niin jos sä haluat määritellä sen just sun tavalla, niin sit sun pitää itse kerätä se. Ja silloin taas tulee toisaalta niin kuin pullonkaulaksi tai niin kuin miinuspuoleksi se, että sä voit kerätä ne maalipaikat peleistä, mitkä sä katsot livenä tai videolta ihan itse alusta loppuun. Eli se työmäärä aika valtava. Ja sitten jos sun pitäisi alkaa katsoa, että okei, paljonko vastustajajoukko on kauden aikana saanut maalipaikkoja, niin sun on pitänyt katsoa jokainen heidän peli sitten. Joko itse tai joku kaveri, kenen sä tiedät, että kerää tismalleen samalla tavalla kuin sinä. Eli aina tulee se työmäärä versus onko tämä just se, mitä mä haluan. Ja siihen ikään kuin mä taas pyrin esimerkiksi omassa työssäni, kun olen tehnyt liigaseurojen kanssa työtä, niin sitten käydään keskustelua, okei, miten me määritellään tilanteet ja muut, ja sitten katsotaan, että pystyykö sitten koneellisesti kerätystä datasta ottamaan esille juuri sellaisena kuin joukkue ja valmennus sen haluaa. Keskustelu kiertyy voimakkaasti kohti maali odottamaan sen määritelmiä ja sisältöjä, joten suoritamme seuraavan toimenpiteen. Pieni äänikevennys tähän ja sen jälkeen XG-ympäristöön vahvasti kiinni. Niin, maali odottama lyhenteenä pikku X, iso G. Se on tuttu urheilumaailmasta ja kuten Jukka Sundqvist, liigan digijohtaja, hetki sitten sanoi, että se on tullut lätkäänkin aika voimallisesti tässä viime aikoina. Ja liigassakin meillä on ihan uutena tuotteena, on siis liigan otteluseurantoihin liitetty maali odottama tilasto. Kerrotko hiukan siitä, miten se toimii? Joo. Tai miltä se näyttää? Niin, ja miltä näyttää. Niin. Joo. Eli niin kuin ihan noin niin kuin lyhyesti tällä hetkellä on nähtävissä sekä meidän sivustolla että liigan sovelluksessa ottelun aikana ja ottelun jälkeen kummankin joukkueen maali odottama. Eli käytännössä kun ottelu lähtee liikkeelle, niin se lähtee tietenkin sitä nollasta keräämään ja sitten niin kuin syntyneiden maalipaikkojen laukauksiin ja näiden mukaan niin maali odottama alkaa kertymään ja niin ne näkyy siinä reaaliaikaisesti siinä otteluseurannasta niin tavallaan siinä koko kierroksen seurannassa kuin yksittäisen ottelun seurannassa niin tuolla sivustolla kuin siellä sovelluksessa. Ja tämä on tavallaan se ensimmäinen askel, millä me tuodaan niin kuin tätä älytilastointia kuluttajille. Ja tämä tulee sieltä älykiekkojärjestelmän maali odottama määritelmästä. Matti Honkanen, äsken kun kuuntelin sinua, sain selvästi käsityksen, että maali odottamaa on mahdollista arvioida ja arvottaa ihan sillä tavalla, kun kukin sitä kenties haluaa arvottaa, että siinä ei ole absoluuttista totuutta. Miten tämä meillä käytössä oleva älykiekkojärjestelmä tekee sen maalipaikan arvotuksen? Joo, eli sehän on lähtökohtaisesti sellainen tilastollinen todennäköisyys maalille, kun syötetään tietyt muut sisään. Ja jokaisessa maali odottama mallissa käytännössä se, mistä se lähtee liikkeelle, on se, mistä veto lähti. Eli otetaan vaikka tämä meidän malli, niin siinä on, että mistä veto on lähtenyt, mutta sitten lisäksi on, että onko se suoraan syötöstä, onko se poikittaisliikkeestä, onko siinä kuinka paljon kavereita blokissa, paljonko blokkipelaajista on puolustavia, paljonko hyökkäjiä ja niin edelleen. Eli otetaan niin kuin iso määrä muuttuja, tässä oli vain niin kuin pintaraapasu ja sinne ikään kuin lisätään sitä mukaan lisää, kun todetaan, että lisää tarvitaan. Ja ymmärtääkseni tämä meillä käytössä oleva Weishockin älykiekkojärjestelmä, se peilaa kolmen kauden materiaaleja kokonaisuudessa ja siellä on pankkiin kertynyt semmoinen niin kuin
120 000 laukausta, joka oman siviiliarvioni mukaan on kohtuullinen määrä vetoa, jos vaikka miettii, että kuinka paljon mä pystyn niin kuin muistamaan ja prosessoimaan laukauksia, niin ei olla ihan samassa lukemassa. Voisi kuvitella, Matti, että on iso valttikortti tälle järjestelmälle. Jokainen peli tuo siihen pankkiin lisää dataa. Se tarkentuu. Juuri näin, pitää ihan paikkansa. Ja sitten tietenkin tässä koneelliskerätyssä datassa on se etu, että voidaan myös takautuvasti ottaa ne tietyt muuttujat. Me huomataan, että hetkinen, me halutaan tämä muuttuja tuohon mukaan, niin meillä on se raaka data olemassa sieltä alusta asti. Ja silloin me voidaan ikään kuin ajaa tämä data niille vanhoille peleille, jolloin se malli on ikään kuin heti kohtuullisen viisas, kun sitä lähdetään käyttämään. Mutta toihan on sinänsä merkittävä huomio, että tuommoista jälkikäteen ajoa vaikka virallisiin tilastoihin, sellaistahan ei voi lähteä tekemään, ellei sitä ole erikseen kerrottu ja sovittu, että näin me tehdään. Eli sehän on aika korkea kynnys, että tämmöistä tehtäisiin. Mitä sanoo Jukka Sundqvist tähän? No joo, on siinä korkea kynnys totta kai, mutta niin kun se on perusteltua, niin se kannattaa tehdä. Yes. Ja niin kun tästä itse asiassa esimerkkinä on viime kauden laukaisutilastot, jotka alettiin ottaa tuolta koneellisesti, niin siinä me tehtiin se ratkaisu, että me lähdettiin kelaamaan kauden alusta asti ne uudestaan, jotta me saatiin ne laadullisesti sille tasolle, kun haluttiin. Ja mä oikeastaan niin kun tähän keskusteluun ehkä haluaisin tuoda ylipäätänsä sen niin kun, perustan tästä, eli miten se infra toimii, jota ei ole tässä vielä niin kun mainittu, eli toi Vaisokin järjestelmä toimii niin, että niin jokaisella pelaajalla on niin sanottu täki kiinni varusteissa vasemmassa, vasemmalla puolella täällä olkapään seudulla, ja siinä kiekossa on myös täki kiinni. Ja sitten siellä katossa on sensorit olemassa, jonka perusteella kaikki tilastoinnin voidaan tehdä koneellisesti. Ja tämä tietysti tarjoaa sen mahdollisuuden, että tämä skaalaa niitä muuttujia, niin kuin mahdollisesti kerättäviä tilastoja niin kuin ihan eri väärin kuin mitä se voitaisiin manuaalisesti tehdä, tai jopa mitä nykypäivänä voidaan ottaa jollain lailla myöskin tuolta niin kuin videon kautta älyn avulla. Eli se niin kuin tilastojen keräämisen määrä on todella suuri. Eli tuossa on periaatteessa jo kaksi tasoa. Toinen on se, että ottaa sen sirudatan, paikkadatan ja tämän niin kuin, ne numerot murskaa sieltä, mutta myös kuvatukena niinkö? Joo, kyllä näin. Ja se Vaisokin järjestelmä perustuu näihin täkeihin ja se on niin kuin vähän kansanomaisesti voisi sanoa sokea. Ja sitten on olemassa erilaisia järjestelmiä, jotka toimii videon päällä, jotka pystyy siitä tavallaan siitä niin kuin TV-lähetyksen videosta ottaa sitä dataa kiinni. Ja nämä on vähän niin kuin kaksi eri koulukuntaa tähän, jotka mahdollisesti tulevaisuudessa tulee ehkä yhdistymäänkin, mutta näillä on eri vahvuuksia. Ja niin kuin Vaisokin vahvuus on ilman muuta se, että se pystyy keräämään ihan hirvittävän suuren määrän sitä dataa tällä järjestelmällä. Ja voisi kuvitella, Matti, että tuossa on juuri se kohta, jossa tulee tämä tekoälyn tuki tälle laitteistolle täyttää kenties niitä pieniä promille prosenttiaukkoja, joita sinne saattaisi jäädä, jolloin päästään aika lähelle todennäköisesti sitä koneelle annettavaa 100% varmuutta. Eikö näin? Juuri näin. Hyvä minä. Kyllähän näissä kaikessa riippumatta kerätäänkö dataa videolta vai sitten näillä chipeillä, niin siellähän tarvitaan jonkunlaista tekoälyä pohjalla, koska se chippi antaa aika roskasta dataa tietenkin, ja sitten se pitää putsata siitä, että miltä se näyttää ikään kuin se peli mennyt, mutta sieltä kun katsoo koordinaattien jälkikäteen, niin kohtuullisen hyvin se kyllä rekisteröi sitten, kun siinä on käytetty monenlaista apuvälinettä dataan putsamiseen. Tärkeä nosto kyllä. Se on aika rososta raakana, eli se tarvii älyä siihen ympärille ennen kuin sen antaa niin kuin tarpeeksi luotettavaa dataa. Sama pätee kaikkeen siihen, mitä mä teen. Aika rososta toimintaa. Tarvitsee vähän älyä ympärilleen. Kuvastaa liikan lämpimän offisen toimintaa. Tämän kevennyksen jälkeen sitä XG:stä, eli maali odottamasta vielä hiukan tarkemmin. Voisinko minä ryhtyä nyt tästä katsomaan pelejä ja rakentaa vaikka tuosta Lappeenrannan Saipalle omaa XG-ympäristöä tuomas.fi-saitille? Onko se näin helppo? Ehdottomasti, se on helppoa. Siis suositteletko minulle tätä ratkaisua? Kannattaa kokeilla pienellä skaalalla, sanotaan näin. Joo, tähän malleja on niin kuin monta, eli monesti maali odottama, kun viitataan, niin on ikään kuin se olisi joku fyysinen suure vähän niin kuin lämpötila, että okei, 15 celsiusta on 15 celsiusta, mutta maali odottama ei ole sama, eli varmaan on maailmalla, kun katsoo Lukko-Jukurit-peliä, niin osaa sanoa, että Lukon maali odottama oli 2,5 ja toinen sanoo, että se oli 3,5. Eli nämä on ikään kuin kaikki malleja, mitkä niin kuin eroaa toisistaan tietyllä tavalla. Yleensä samaan suuntaan, mutta ei tismalleen samalla. Ja se riippuu nimenomaan siitä, että kuinka monta muuttujaa sinne malliin laitetaan ja miten muuten niitä analysoidaan. Ja mun mielestä on myös hyvä, että malleja on monta, koska se riippuu, että arvioidaanko me esimerkiksi maalivahtia. Esimerkiksi NRissähän paljon maalivahtia arvotetaan sen perusteella, paljonko hän on päästänyt maalia suhteessa maali odottamaan, mikä on mun mielestä tällainen niin kuin
datan puolesta ainoa oikea tapa oikeastaan arvioida maalivahtia. Ja sitten taas, jos me arvioidaan joukkuetta, että okei, onko meidän joukkue pelannut sellaista lätkää, millä me voidetaan loppukaudella, jos me vaan jatketaan samaan malliin, niin voi olla, että tarvitaan ihan toisenlaista maaliodottamamallia. Eli sen takia, vaikka Vaisoki tuottaa maaliodottamaa, niin voi olla, että moni haluaa laskea silti omia mallejaan siihen omiin käyttötarkoituksiinsa. Eli tämä ei ole mikään semmoinen absoluuttinen termi tämä maaliodottama. Mutta eikö tuota taustaa vasten ole periaatteessa kuluttajalle, varsinkin jos on niin kuin puoliprofessionaali tai vakavasti asiaa harrastava kuluttaja, tärkeää tietää, mitä maaliodottamaa kuluttaa, eli mistä se on peräisin ja miten se maaliodottama rakentuu? Ehdottomasti. Ja tämä niin palaan oikeastaan siihen, että tähän niin markkinan kehittymiseen jääkiekossa tällä hetkellä. Että se on just noin, niin kuin Matti sanoi, että niin kuin sitten kun mennään tuohon niin kunnolla analytiikkatasolle, niin siinä on tärkeää, että voi niin laskea sitä omalla tavallaan omaan käyttötarkoitukseensa. Mutta sitten siinä on se toinen puoli, että jotta me saadaan yhteismitallistettua näitä asioita, niin meidän pitää tietää, miten se maali odottama missäkin tapauksessa lasketaan. Ja jos me päästäisiin niin kuin samaan kuin mitä nyt vaikka jalkapallossa huomaa tuolla ottelulähetyksen muissa niin kuin vaikka Champions Leaguean osalta, niin sehän on laskettu kaikissa niissä saman lailla, jolloin se yhteismitallistaa sitä. Ja tästä näkökulmasta olisi tärkeää, että myös jääkiekossa alettaisiin päästä tähän pitkällä aikavälillä. Maali odottama XG tuli jalkapallossa aikaisemmin kyllä lajikieleen ja kuluttajakieleen ja selostuksiin, rupesi uiskentelemaan. Miten nämä eroavat lätkässä ja futiksessa toisistaan? Matti, sä aikaisemmin vähän jo viittasit, että ne on eri asioita, niin pystytkö sä vielä konkretisoimaan pikkusen? Joo, oikeastaan suurin syy, minkä takia futis ja lätkä eroavat toisistaan, on se, että jalkapallossa tulee vähemmän maaleja. Eli siellä se on vielä enemmän niin kuin tsäkästä kiinni, että menikö se yksi veto vähän yli vai vähän alle rimaan. Ja lätkässä taas tulee enemmän maalia, jolloin se yksittäinen tilanne ei ole niin ratkaiseva, että menikö se maaliin vai ohi. Mutta molemmissa on sama periaate, eli maali odottama vähän tasoittaa sitä, että se ei ole niin binääristä, että menikö se sentin sinne vai tänne, että tuliko maali vai ei. Kummassa laissa maali odottama toimii todennäköisesti parempana ohjaavana parametrina? Voiko tämän kysymyksen esittää näin? Varmaan voi esittää, mutta mä en kyllä osaa tuohon heittää. Okay. Mä oon sen verran vähän jalkapalloa tuosta analysoinut. Et jääkiekosta mä tiedän tietenkin paljon historian perusteella ja sille, että mitä sillä voi tehdä ja mitä sillä ei voi tehdä. Mutta käännän kysymystä siihen malliin, että jos tulee enemmän laukauksia kuin lätkäs tulee ja enemmän tilanteita, onko se hyvä asia analyysin kannalta, kun jos niitä tulee neljä vetoja, niin sulle ei kauheasti analysoitua. Joo, ehdottomasti. Eli tässä mielessä lätkällä voisi olla pieni etu ehkä. Juuri näin. Joo, se pitää paikkaansa. Eli kaikessa datan kanssa työskentelyssä on kriittistä, että me saadaan ensinnäkin hyvää laatusta dataa, mutta sitä dataa saadaan paljon. Eli jos meillä on dataa 5 matsista, niin sillä ei niin kuin lähtökohtaisesti oikein tee mitään, koska emme voida sen perusteella sitten sanoa, että okei, ennustaako tämä yhtään mitään tulevaisuutta ajatellen. Mutta sitten taas kun liigasta on esimerkiksi olemassa laukaisudataa melkein 10 taaksepäin, niin siitä voidaan jo katsoa, että okei, jos maali odottamalla joukkueen on ollut näin hyvä alkukauden, niin kuinka hyvä se on loppukauden? Ja sitten taas liigoista, missä saadaan vain 2 ajalta dataa, ja jos he kerää jollakin uniikilla tavalla sen, niin on hyvin vaikea sitten sanoa, että mikä tämä datan ennustearvo on tulevaisuutta ajatellen. Kaikille kuulijoille tiedoksi pohjustukseksi seuraavaan kysymykseen, niin se, että Jukka Sundqvist, liigan digijohtaja, on laaja-alainen urheilumies, entinen jalkapalloilija, itsekin seuraa lajeja ja datan näkökulmasta, mutta myös muutenkin kansainvälisesti aika syvällisesti välillä itteni hirvittää, miten paljon sulla on infoa kaikista lajeista ja maailman data-asioista. Mä tajun, miten sä pysyt kärryillä noin hyvin, mutta tällä pohjustuksella kysyn nyt sinulta, että kun sä katsot vaikka seuraat futista tai muita maailman tämmöisiä data-asioita, niin kuinka validina sä pidät niin kuin lätkän ja meillä käytössä olevaa niin kuin XG-lukemaa vaikka, koska tämä on sulle tuttu aihe vuosien takaa futiksesta muun muassa. Joo, kyllä mä niin kuin komppaan tuossa Mattia, että niin kuin sanoisin näin, että se, että meillä syntyy maaleja enemmän ja meillä syntyy laukauksia enemmän, niin on meillä hyvä asia tähän jääkiekon XG-lukemaan. Ja sitten kun tähän otetaan vielä liikakonteksti, niin mä sanoisin, että se, että me pystytään kerään koneellisesti tänne noin suuressa määrin ja meillä on noin pitkältä ajalta ja noin monella muuttajalla, niin mä sanoisin, että meidän XG on ilman muuta niin kuin validimpi kuin moni muu. Ja jos mennään niin kuin lajikohtaisuuksiin, niin mä sanoisin, että jääkiekossa on helpompi saada validia XG-lukemaa kuin vaikka jalkapallossa. Tästä käytännön esimerkki ihan siis parin päivän takaa, kun oli ottelu, jossa toinen osapuoli liigassa johti 2-0 ja sen nollilla olevan jengin XG hipoi 2 ja toisen XG oli selvästi alle sen 2 tehdyn maalin. Mä oikein katsoin sitä, kun mä sitä seurantaa siinä siis katsoin vain näytöltä, mä en katsonut peliä, mietin, että näinköhän toi toteutuu, että näinköhän toi toinen joukkue pääsee kärryille ja kuinka ollakaan 60 minuutin jälkeen 2-2.
XG oli melkein tasoissa, eli se kone jauhoi, siis se pelaava kone jauhoi sieltä XG:tä vastaavan lukeman. Matti, toi on varmaan käytännön esimerkki siitä, miten esimerkiksi kuluttaja sitä XG-seurannasta voi saada tämän irti, että tuleeko se mun jengi nyt sieltä, kun siellä, niiden XG on kaksi, ei ne voi olla nollille enää kauaa. Tätähän se on. Joo, tätähän se on, ja sitten mä otan tuosta mun suosikkiesimerkin. Viime kaudella alkukaudesta oli hirveä kohu HIFKistä, miten HIFKillä menee niin huonosti. Ja silloin, kun jos katsoo XG-tilastoja, niin ei tarvinnut olla niin huolissaan. Ehkä HIFKin toimistolla katsottiin. Eli siellä oli esimerkiksi, jos mä katson tuosta viime kautta, niin ensimmäinen 15 peliä. HIFKi antoi vastustajalle huomattavan vähän maali odottamaan. Melkein yhden maalin vähemmän kuin keskimääräinen liigajoukkue. Mutta sitten taas hyökkäyspäässä heillä oli mun mielestä hirveän huono tuuri. Eli 17 maalia tuli takapakkiin 15 ottelussa sen takia, että oli tehokkuus huono. Mutta sitten, joka on kattonut tilastoja, niin tietää, että tuo maalintaon tehokkuus on semmoinen, että lyhyellä aikavälillä se menee ylös ja alas ilman sen kummempaa kuviota. Ja sitten tämä olikin, että HIFKillä loppukaudella tulikin sitten huomattavasti myötätuulta sen tehokkuuden osalta, mikä ei ole harvinaista. Eli sen takia mä katson jatkuvasti, teen sellaista varjosarjataulukkoa, niin kuin te tiedätte. Se on muuten huikea. Me tullaan, hyvät kuulijat, esittelen teille kauden aikana sitä moneen eri otteeseen, mutta se on hieno tuote kyllä. Joo, eli se sitten jakaa tämän joukkueen pelin osa-alueisiin. Eli paljonko joukkueella on maali odottamaan verrattuna keskimääräiseen joukkueeseen? Sitä kutsutaan nimellä hyökkäys. Paljonko se on antanut vastustajalle vähemmän maali odottamaan kuin keskimääräinen joukkue, sitä kutsutaan nimellä puolustus. Paljonko on päästetty maaleja suhteessa siihen maali odottamaan, sitä kutsutaan maalivahtipeliksi. Ja sitten tämä viimeinen residuaali on se, että paljonko joukkue on tehnyt maaleja suhteessa maali odottamaan, se on maalinteon tehokkuus. Eli ihan samoja termejä, mihin me on totuttu kaikki nämä vuodet, tämä vaan tarjoaa siihen uuden näkökulman. Sen verran tartun tuohon, että mikä on pitkä ja lyhyt aikaväli, siis mitä sä pidät pitkänä aikavälinä, esimerkiksi IFK esimerkiksi, ja mikä on lyhyt aikaväli? No sanotaan näin, että jos me katsotaan kesken kauden joukkueita ennen kauden puolta väliä, niin sanoisin, että mä kiinnitän lähinnä huomiota nimenomaan hyökkäys- ja puolustuspeliin, eli miten maali odottamaa luodaan ja annetaan vastustajalle. Koska mulla on tässä ihan lukujakin, eli jos liigassa katsoo historiaa, niin jos sulla on ollut 10 maalin etu, joka on tullut siitä, että sä oot ollut hyvä puolustuspelissä, niin odotusarvo 15 pelin jälkeen, että loppukaudella sä saat 24 maalin edun sitten siitä. Jos sulla on ollut taas maalinteon tehokkuudessa 10 maalin etu 15 pelin aikana, niin loppukaudella, eli 45 peliä, niin sä saat keskimäärin 3 maalin edun vaan siitä. Eli se ei ole oikeastaan mitään, se on melkein niin kuin noppaa heittäisi, että kelle se sattuu se tehokkuuden onni tällä kertaa suosimaan. Tuo on kyllä huikein mielenkiintoista. Mä voin kuvitella sen hetken, kun sä oot jossain joukkueessa töissä ja Matti ehkä arvaa, mitä mä kohta sulta kysyn, kun on vaikka se tappioputki. Mutta numerot näyttää hyvältä ja kaikki data viittaa siihen ja kenties myös sen coachin, se yleinen pelin silmä, että meillä on asiat hyvin, me ei vaan ole nyt saatu tulosta. Ja kun se jänne, kun sitä koetellaan illasta toiseen ja pysy kurssissa, älä lähde säätää mitään. Ja nyt kysyn sulta, ei mitään luottamuksia tarvii pettää, mutta et, miten tiukka keskustelu se voi olla vaikka jonkun valmennusjohdon kanssa, että uskokaa veljet, mua nyt ei kande lähteä säätää. Oletko käynyt tämmöisiä, voitko sanoa? Joo, olen käynyt joskus niitäkin keskusteluja. Mun mielestä mun suosikkiesimerkki on tällainen, kun Jukka Jalonen Suomi-Kazakstan pelin jälkeen hävittiin 1-0 ja sitten oli spekulaatio, että kun Suomi ei saa maalipaikkoja ja Suomella oli 65 vetoa siinä. Ja Jalonen näytti aika kärsivältä siinä haastattelussa, se piti malttinsa, mutta toi tätä esiin, että ei hän tiedä, että pitääkö hän sanoa jätkille seuraavassa pelissä, vetäkää ylös vai mitä, että saadaan maaliin. Että hän näkee sen usein, mun mielestä varsin hyvin näkee haastatteluista, että hän tietää, että okei, kun me luodaan jatkuvasti maalipaikkoja paljon, niin kyllä se sieltä tulee se palkinto ennemmin tai myöhemmin. Ja sitten taas, jos maalipaikkoja ei tule, tai jos vastustaja siellä hirveästi maalipaikkoja, niin pidemmän päälle sitten se kyllä myös niin kuin lupaa sitten hyvää. Menimme tuossa hetki sitten jo aika lähelle ja aika syvälle konkretiaa Matti Honkasin ja Jukka Sundqvistin kanssa liittyen maali odottamaan ja erilaisiin yksittäisen ottelun olosuhteisiin, jossa mistään ei mene sisään ja vetoja kohta 100 kasassa ja kun ei vaan mene. Sellaistahan tämä elämä urheilussa joskus on, kun ei mistään mene, se pitää vaan sietää ja kohti seuraavaa tapahtumaa. Mutta maalipaikat, maalit, laukaisukartat, miten näiden niin kuin tilastojen välinen hierarkia, Matti, sun silmissä ja ajatuksissa menee, että ajattelet maalitilasto, no sehän on fakta, sillähän pelien voittajia mitataan. Miten tämä rytmiikka menee? Joo, toi on ihan hyvä kysymys, eli
jos lähdetään sitten... Puolen tunnin jälkeen, eka hyvä kysymys. Kyllä, kyllä. Otetaan nämä kaksi ääripäätä, eli maalitilastahan se on aina, mikä tietenkin pelit ratkaisee. Jos halutaan historiaa katsoa, niin ei sitä tarvitse muuta kuin käydä katsoa, miten peli on päättänyt ja kuinka monta pistettä kukakin on saanut. Tämä Risto Duppalainen kulttuuri. Juuri näin. Tehtiin yksi enemmän. Sitten samallahan iät ajat on katsottu laukaisut niin kuin määriä, että okei, kumpi sai enemmän vetoja. Ja sitten taas tämä... maalipaikkatilasto tai maaliodottama tulee siihen väliin. Eli kaikki ymmärtää sen, että kaikki vedot ei ole samanarvoisia. Eli jos kaikki vedot tulee sieltä sinivivan tuntumasta, niin maalinteon todennäköisyys on aika pieni. Jos taas tulee hirveästi vetoja sitä maalivahdella nurkalta, niin silloin se menee kyllä sisään kohtuullisen hyvällä todennäköisyydellä. Eli maaliodottama tulee tähän väliin, että laukaisuja ei arvoteta niin, että kaikki on samanarvoisia, mutta ei myöskään niin, että ne, mitkä meni maaliin, on ykkösen arvoisia, ja ne, mitkä ei mennyt maaliin, on nollan arvoisia. Ja silloin siitä voidaan saada niin kuin vähän sävykkäämpi kuva siitä, että kuinka hyvältä tämä kenttäpeli näyttää nimenomaan. Joo, tuli tuosta itse asiassa hauska juttu mieleen tuolta toimistolta, kun meillä tuolla toi Nurmisen Kaitsukin aina, joka liiga-alumnia vetää, niin aina välillä on paikalla. Ja entinen Tepsin legenda voittanut ties kuinka monta maalipörssiä mestaruutta kultaranteena tunnettu. Kyllä, hahmo. Juuri. Jos nyt jollekulle oli epäselvä. Sama henkilö. Ja hän sitten aina kertoo tarinoita tuolta vanhoilta hyviltä ajoilta niin sanotusti. Ja hän nimenomaan puhui siitä, että Hannu Jortikka halusi aina nähdä maalipaikat. Ja se... lähestyi sitä tilannetta käytännössä niin, että sieltä tuli se tyyppi, joka oli ne maalipaikat merkannut sinne vihkoonsa, niin sanoi, että näytäs mulle nyt sitä vihkoa. Jaa, se sanoi, että 20 maalipaikkaa. Eihän tuossa noita paikkoja tullut kuin se kolmelle semmoiselle tyypille, joka pystyy tekemään tuosta maali. Ja sehän on se kansanomainen tapa ajatella, mitä se maaliodottama tekee. Se on nimenomaan niin, että jos sulla on Kai Nurmisen kaltainen kultaranne, niin se tekee todennäköisemmin siitä paikasta maalin kuin joku ehkä neloskentän oikea laita. Ja tätähän tämä niinku maaliodottama tuo. Eli me pystytään tavallaan todennäköisyysillä kertomaan, että kuka pystyy tekemään paremmin kuin todennäköisyysmaali ja kuka pystyy tekemään ehkä vähän huonommin kuin todennäköisyysmaali. Mutta tullaanko tuossa taas siihen inhimilliseen lisäkomponenttiin siinä mielessä, että kun alun perinkin, jos vaikka manuaalisesti silmällä tehdään maalipaikka-asiaa, maalipaikkakartoitusta ja sitten siihen lietetään vielä arvio siitä, kuka oli tämä laukaisija. Sekin on mielipide niin kauan, kun se ei ole koneen tuottama fakta, että Patrick Laine panee tuosta sisään 50 000 laukaisen todennäköisyyden perusteella tällä ja tällä prossalla. Se on faktaa, mutta mä saatan painottaa Ovechkinin one-timeri eri tavalla kuin vaikka Nurmisen vanhaa kunnon rannetta. Mm. Eikö tämä tuo tähän taas yhden niin kuin tietynlaisen myös epävarmuusajatuksen? Totta kai se tuo. Eli kyllähän tämä maaliodottama tilastokin on vain yksi työkalu muiden joukossa. Eli sitten sen päälle pystyy valmentajat ja muut asiantuntijat työmään sen oma osaamisen. Se yleensä munkin neuvo, että ei yritetäkään niin, että joku automaattinen data-analyysi korvaa asiantuntijat, vaan se, että automaattinen data-analyysi katsoo joka paikkaa, mihin tavallinen asiantuntija ei kerkee. Eli siinä on raja paljon, kun jokainen kaveri pystyy katsoa videolta matseja ajatuksella. Ja sitten sen päälle lyödään se ikään kuin jokaisen alan asiantuntijan oma subjektiivinen osaaminen. Okei, me tiedetään, että Patrick Laine on vähän eri kaveri kuin se neloskentän oikea laituri, eli sillä menee niin kuin kovemmalla prosentilla sisään. Sitten taas, missä data voi auttaa se, että voidaan katsoa, että jos meillä on joku kaveri, joka on vetänyt vähän huonommalla teholla sisään tyypillisesti ja yhtäkkiä nyt viimeiseen viiteen peliin se on takonutkin 3 maalia yli XG:n, niin mitä se kertoo? Yleensä sitten voi sanoa, että se ei vieläkin ole oikeastaan paljon mitään. Eli tällaisia ikään kuin välillä sattuu, ole myötä tuli välillä vastatuuli ja välillä menee kaikki sisään, välillä ei mikä sisään, mutta aika pitkä historia pitää olla pelaajalla siitä, että hän tekee jatkuvasti yli XG-määrän maaleja, ennen kuin voidaan sanoa, että okei, hän on Patrick Laine, joka aina tekee näin. Kyllä, eli siis joukkueella on XG, mutta tässä hiipii keskustelu myös, että pelaajallakin on XG. Kyllä, just näin. Eli ehkä tuosta voi ottaa tavallaan kiinni vähän siitä, mikä meidänkin kehityskulku tulee tässä olemaan. Eli niin kuin puhuin tästä, että nyt meillä on otteluseurannassa joukkuekohtaiset XG-lukemat näkyvissä. Ja seuraava askel tulee olemaan, että meillä tulee tilastoihin niin kuin joukkuekohtaiset XG ja muitakin älytilastoja sinne sen lisäksi. Mutta sitten se viimeinen askel, mikä meillä tulee olemaan, on pelaajakohtainen XG ja muutkin älykiekkotilastot sinne näkyviin, sinne tilastoihin. Ja tässä, kun me päästään siihen vaiheeseen, me tuodaan tätä vähän vaiheittain, niin sitten voidaan alkaa katsoa sitä just, että kuka on se tuleva Patrick Laine. Ja sitä ei juuri, niin kuin Matti sanoi, niin pidä tehdä niin kuin jonkun 1-2 ottelun perusteella, vaan vähän pidemmältä aikaväliltä. Joo, ja sitten jos mennään vielä pikkusen syvemmälle, niin sellainen mielenkiintoinen tilasto, mitä
paljon, vain Pohjois-Amerikassa kuulee käytettävän semmoinen kuin syöttöodottama. Eli siellä se on niin ilmi selvempi, minkä takia tätä maaliodottamaa käsitettä kannattaa käyttää. Eli se kertoo, että jos sä syötät jatkuvasti kavereille paikkoihin, mistä tilastollisesti pitäisi tulla maaleja, niin eihän se sun vika on, jos ne kaverit ei saa siitä sisään. Eli silloin voi sanoa, että tämä on erittäin hyvä syöttäjä, mutta nyt sillä on vähän väärät pelikaverit tai niillä pelikaverilla on huono tuuri. Erittäin kiinnostavaa. Avaa vähän enemmän, mihin tuommoinen tilasto ja ymmärrys voi johtaa sen pelin johtamisen kannalta. Eli siis avaa tuota vähän lisää. Joo. Eli niin kuin sanoit, niin maaliodottuma voidaan laskea joukkueelle, mutta myös pelaajille. Oikeastaan maaliodottuma lasketaan yhdelle laukaisulle ja sitä pystyy yhdistämään, että kuka sen veti, mistä joukkueesta se oli ja niin edelleen. Mutta samalla siihen voidaan myös yhdistää, varsinkin nyt kun meillä kerätään automaattisesti syöttötilastoja älykiekon avulla, niin voidaan yhdistää, kuka sen syötti. Eli jos on syöttänyt, luonut kavereille sellaisia paikkoja, että niistä keskimääräinen pelaaja saisi 5 maalia, niin sitten voidaan sanoa, että okei, se on aika paljon parempi kuin se, että jos sun syötöt on sellaisia, että niistä saadaan vain 2 maalia tilastollisesti. Ja silloin ikään kuin käy järkeen, että se ikään kuin häivytetään, pistetään vaan se keskimääräinen pelikaveri sinne vastaanottavaan päähän, koska tavallaan se on hänen vastuullaan sitten, että tuleeko siitä maalia vai ei. Mutta tarkoitatko sä tällä sitä, että me löydetään tuon avulla uusi Esa Keskinen tai Raimo Helminen? Kyllä, joo, varmaan näin. Ja tämähän taas menee siihen, että kyllähän sen asiantuntija myös näkee muutenkin, että toi kaveri on pirun kova syöttelijä, että ei sillä, mutta tällä ikään kuin pystytään taas laittamaan vähän perspektiiviä, että ei ole, että joku on hyvä tai huono, vaan se, että vähän niin kuin tarkempi luku, että okei, kuinka hyvä ja kuinka huono, ja mitä nämä 2 hyvää tai 2 keskinkertaista pelaajaa vertautuu toisiinsa. Erittäin mielenkiintoista, ja tuohon tarjoaa myös ikkunaa sekä ymmärrystä siihen, että mehän tiedetään, urheilun historia on täynnä kavereita, sinänsä hyviä pelaajia, jotka tekee normaalisti vaikka 9 tai 11 maalia kaudessa. Sitten on se yksi kausi, kun tulee 33 maalia. Ja jos se sattuu olla se sopimusvuosi, niin onnittelut hänelle. Mutta, ja sitten palaa ikään kuin siihen arkeen. Voi olla oikein hyväkin pelaaja, mutta tämmöisiä niin kuin ihan ketsuppipullokausia. Tätä kautta voisi kenties saada hyvää validaatioa siitä, että onko odotettavissa, kun me tiedetään, että oliko se ketsuppipullo vai tekeekö se jatkossakin sen 30. Että nyt tämä murtautu huipulle tämä kaveri ja seuraavat 10 vuotta painetaan häkkejä. Niin tuosta voi varmaan nähdä vähän tukea, että hei, että mitä kannattaa tältä kundilta tai mimmiltä odottaa. Juuri näin. Että jos vaikka mietitään, niin liigassahan on sellainen tilanne, että tietenkin jos meillä on kaveri, joka lätkii ihan huikealla prosentilla paikoista maaliin, niin se yleensä katoaa rapakon takaa aika nopeasti. Ja taas NHL:ssä se huomattavasti paremmin pysyy se pelaajan ikään kuin hyvä tehokkuus suhteessa maaliin odottamaan sen takia, että no sieltä ei enää mennä mihinkään muualle. Eli siellä sitten tuota päästään ykkösketjuun ja saadaan paljon peliaikaa ja mainetta ja kunniaa, kun taas meillä tahtoo olla, että Arttu Ruotsalainen on esimerkiksi pelaaja, joka teki jatkuvasti maaleja enemmän kuin maaliin odottama osoitti. Ja hänellä siinä oli sen verran pitkä historia, että pystyi sanoa, että varmaan ensi kaudellakin näin käy. Mutta sitten taas meillä on näitä kavereita, jotka yhdellä kaudella tekee sen 30 maalia ja sitten tämä taas valuu yleensä takaisin sinne 10 maalin toiselle puolelle, jos se on ollut nimenomaan vaan tästä niinku huikeasta tehokkuudesta kiinni. Kun kuuntelee teitä ja hiljalleen alkaa itsekin ymmärtämään näitä mahdollisuuksia, mitä kaikkea meillä tässä on tulevaisuudessa tarjolla, niin onko Jukka oikein ajateltu, että näähän tulee, kun nämä tilastot siis väistämättä tulee lisääntymään, tätä tulee yhä enemmän ja paremmin saataville, kun se liiketoimintamallikin vielä kansainvälisesti rakentuu. Tähän tulee myös demokratisoimaan seuroja niin kuin jättimäisten resurssien niin kuin scouttivaljastukset ympäri Eurooppaa. Sulla on paljon enemmän saatavilla informaatio, mikä aikaisemmin ei ollut kuin kylmällä jalkatyöllä saavutettavissa. No sehän on just näin, ja kyllähän tässä niin kuin edelläkävijät jo nyt on saanut sillä lailla kilpailuetua, että just Matin kaltaisia data-analyytikkoja on kuitenkin niin kuin jo jääkiekonkin niin kuin otettu töihin, ja niin hehän käytännössä tekee sitä niin sanottua moneyballia, niin kuin mikä se leffa aikoinaan oli, eli sieltä, avaa niille, jotka ei välttämättä ole katsonut sitä. Brad Pittihän siinä oli. Niin, eli käytännössähän Moneyballissa oli leffassa, joka on siis tosi tarinainen perustuma, niin oli kyse siitä, että siinä alettiin baseball-joukkuetta pelaajia metsästämään sitä kautta, että mitä data sanoo. Ja tehtiin vähän niin kuin ehkä niin kuin perinteistä proikkeavia ratkaisuja, mutta sitten saavutettiinkin sit niin kuin aika niin sanotusti halvalla joukkueella aika isoa menestystä. Ja tästähän siinä niin kuin on kyse. Eli niin kuin jos me aletaan löytää tämän niin kuin isomman dataa perusteella semmoisia piilotettuja helmiä, jotka pystyykin saamaan pikkusen edullisemmalla hinnalla siihen joukkueeseen sisään, niin se demokratisoi sitä. Eli sieltä alkaa löytyä niitä erilaisia kilpailukykytekijöitä. Ei tarvitse välttämättä olla se isoin pinkka, että saa sen menestyvän joukkueen aikaiseksi.
me puhutaan, meillä on tullut XG meidän otteluseurantoihin liigassa ja me avataan niin kuin älykiekkoinformaatio kansalle yhä voimallisemmin. Tähän tavallaan, Matti, sulle tuttua juttua, sä oot painiskellut, tai siis nautiskellut näistä jo vuosikaudet, ehkä painiskellutkin joskus, niin nyt me vasta raapastaa, mutta jotenkin mun, aina kun mä tästä asiasta puhun ja keskustelen ja mä oon kuitenkin noin älykiekkomekanismin aika hyvin tunne, mä päädyn siihen tilanteeseen, että mulla rupeaa menee ykkösiä ja nollia silmissä ja mä näen sen, että tämä mullistus tulee kuitenkin olemaan siis aika iso lätkässä, mikä meillä on lähivuosina edessä. Toki se tekoälykin siihen voimallisemmin liittyy, mutta onko mä oikein jäljillä, kun mä haistan, että me ollaan ihan vasta alkutekijöissä? Joo, oot ihan oikeassa. Että kyllähän se ei tarvitse katsoa tosiaan tuonne NHL:n puoleen, niin kyllähän siellä datan käyttö on aivan toisella tasolla kuin mitä on taas niin kuin meillä ja muissa eurooppalaisissa liigoissa. Eli me ollaan vasta ihan alkutekijöissään ja vielä kun ottaa huomioon, että ei se NHL:ssäkään tähän pääty, vaan pikemminkin vaan vauhti kiihtyy entisestä. Ja kun katsoo muita lajeja, katsoo koripalloa, futista, baseballia ja niin edelleen, niin siellä ollaan jo paljon pidemmällä. Eli kyllä tässä ollaan vasta niin kuin lähdössä nousukiita. Ja kun ajatellaan Pohjois-Amerikan isoja ammattilaisliikoja, NFL, NBA, MLB, nehän on kuitenkin vielä merkittävästi suurempia kaikilta osin, muun muassa resursseiltaan, kuin NHL, joka sinänsä on ihan valtava jätti meidän näkökulmasta totta kai. Just näin. Sitä oli just tuossa aloittamassa kommentoimaankin, että NHL:kin on kuitenkin tosiaan näitä sarjoja vielä aika paljon perässä. Eli he tulee takamatkalta, mutta vielä siihen ehkä, että niin kuin NHL:ssä on niin kuin joukkueiden sisällä myöskin eroja. Et mitä mä juttelin just siellä EHC:ssä, eli täällä European Hockey Forumissa niin muutama viikko sitten, niin siellä niin kuin tämän tyylisiä puheita kuulin, että siellä on periaatteessa kolmenlaisia joukkueita tällä hetkellä. Siellä on niitä, jotka nyt luottaa jo aika lailla puhtaasti dataan ja löytää just tämän NS-manipoolin kautta niitä helmiä. Sitten siellä on semmoisia, jotka tekee vähän video, mutta ottaa tueksi siihen niin kuin tavallaan datatilastointia. Ja sitten on vielä niitä jengejä, jotka tekee puhtaasti videolla tätä pelaajatarkkailua ja pelaajan suoritumisen arviointia. Eli sielläkin vielä tehdään tavallaan tällaista maturiteettihyppyä niin kuin joukkuiden välillä. Tuosta päästään kansalle aika kiinnostavaan näkökulmaan. Journalistit, jos kuulette, niin tässä pikku vinkki. Itse hyppäisin tämän jutun pariin heti, jos olisi vielä niissä hommissa. Eli kävis läpi noin kolmen tason jengit, miten ne on pärjännyt suhteessa panostuksiin, koska jotkut organisaatiothan on silleen, että se on tietysti henkilöstä kiinni ja organisaation kulttuurista. Meillä on dataorientoituneita. Ja joku toinen taas on silleen, että me on tehty tietty selkeä valinta, että me tullaan olemaan dataorientoituneita, sato tai paisto. Ja mihin tuloksiin se on johtanut sitten? Vaikka Las Vegas, joka on NHL:ssä suhteellisen tuore organisaatio, nyt pääsi jo vähän treenaamaan yläkroppaa Stanley Cupilla, niin onko siellä data tuonut tukeva? Minkä reitin ne on valinnut? Tämähän on tosi kiinnostava, aika merkityksellistä myös, niin kuin jos ajattelee tämän asian kuluttamista, että kannattaako tämä? Kyllä. Onko sulla, Matti, tästä arvioa, niin onko tämä niin kuin kannattaako tähän dataan panostaminen tuloksen puolesta? Joo, kyllä se kannattaa. Mun mielestä niin kuin yleensä voi kiteyttää siihen, että tämmöisen niin kuin systemaattisen datan käytön niin kuin ehdoton hyöty on se, että silloin voidaan paremmin erottaa taitotuurista. Ja samalla tavalla, niin kuin mä monesti myös sanon, että filosofiset väittelyt muuttuu empiirisiksi väittelyksi. Sen ihan niin kuin kiistellään siitä, että onko joku maalivahti hyvä vai onko se puolustus vai hyvä, niin otetaan numero pöydälle ja aletaan katsomaan. Totta kai mikään malli ei täydellisesti tähän kysymykseen vastaa heti, mutta sitten voidaan käydä väittelyä, että okei, millä perusteella asia on näin. Ja sitten lähdetään mittaamaan sitä ja keksitään siihen niin kuin entistä parempia mittareita, jolloin sitten hiljalleen aletaan aika lailla yhtä mieltä siitä, että okei, oliko se puolustus vai maalivahti, joka meillä on niin kuin tällä hetkellä ongelmana. Hmm. Se voisi ehkä niin kuin kiteyttää, että se luo sen niin kuin kontekstin siitä, että mistä me oikeasti väitellään, koska muuten se on aika helposti sitä, että mun mielestä toi on parempi kuin toi ja se perustuu täysin sun mielipiteeseen. Tämä antaa sen objektiivisen näkemyksen siitä, että hei, tilastojen perusteella se yksinkertaisesti on vain näin, mutta sitten me voidaan kiistellä siitä, että minkä takia se on näin. Ja voihan silti, vaikka perustelu olisi numeroinen pohjalta tämä, niin voihan silti esimerkiksi valmentaja tai henkilö tehdä sen valinnan. Mä vaan nyt tykkään tästä näin ja se on silloin henkilökohtainen riski, että otat sä liigapörstissä jätkän messiin siihen jengiin, vaikka sä tiedät, että numeroinen puolesta kannattaisi valita joku toinen. Mutta tämä, mitä Matti sanoi, mistä Jukka jatkoit, niin periaatteessa tuohan on se toinen puoli siitä, mitä me nyt liigassa sun johdolla yritetään. Eli tietenkin älykiekko, että se palvelisi joukkueita ja ne saisi sieltä mahdollisimman paljon irti, mutta se kuluttajapuoli.
nyt me on tuotu XG julkiseksi ja me tuodaan sitä yhä voimallisemmin ihan siis näkyväksi otteluseurannoissa ja tähän se ei pääty, tulee lisää, jotta ne väittelyt käydään siellä baaritiskillä sitten pädilapasessa, että tässä on kuule nämä statsit, ei ole muuten tosta jätkäs mihinkään katos tätä kaveria. Tätähän me haetaan. Me saadaan ihan eri tason väittelyitä aikaiseksi ja siinä menee ehkä sitten vielä se seuraava tuoppikin sen ottelun jälkeen vielä se stadionilla tai areenalla, kun niin oikein mietitään, että miten tämä nyt oikein menee, että faktaperusteisesti se kyllä on näin, mutta mistä se johtuu? Me on puhuttu Matti Honkasen liigan tuoreen data-analyytikon ja Jukka Sundqvistin liigan 2 vuotta tuoreen digijohtajan kanssa tilastoista, älykiekosta, datasta, datan hyödyntämisestä ja analytiikasta ylipäätään tässä kohta varmaan tunnin verran tässä Dataa ja kiekkoa -podcastissa. Ensi lähetys on mielestäni rullannut varsin mukavasti, mutta nyt vielä konkretiaa tähän viimeiselle vartille kuulijoille. Kun XG:stä puhutaan, joka nyt on meidän päivän pääteema, kun se on tuotu näihin tuotteisiin mukaan, eli otteluseurantoihin ja muihin, mitä sun mielestä Matti kannattaa ajatella, tai miten siihen kannattaa suhtautua ja hyödyntää omassa katselukokemuksessa ihan niin kuin konkreettia? Joo, mä itse sitä esimerkiksi käytän siinä, että aikaisemmin mulla oli tapana aina, kun jos en nähnyt varsinkin peliä, niin mä menin aina kattoon tilanteen lisäksi sen laukaisukartan. Että sain vähän käsitystä, okei, kumpi tätä peliä on vienyt. Ja nyt mä katson monesti pelkästään se niin kuin XG-lukema, niin se antaa mulle jo huomattavasti niin kuin lisäarvoa siihen, että mä tiedän, että okei, kumpi tässä pelissä on ollut niska päällä. Kyllä mä edelleen menen kattoon se laukaisukarttaakin, mutta ehkä se jossakin vaiheessa ei jopa pois, kun toi kiteytyy hyvin tuohon niin kuin yhteen tai kahteen lukemaan pelistä. Mulle itselleni, mä oon niin kuin toimittajan positiossa iät ja ajat tilastoja tutkinut ja yrittänyt löytää sieltä näkökulmaa ja ymmärtää lajia paremmin. Ja varmaan semmoinen, etenkään sun tasolla Matti en oo, mutta varmaan nyt kohtalaisella tasolla niin kuin siviiliksi, niin mulle laukaisukartat ja heatmapit on aina ollut jotenkin visuaalisesti vaikeita. Mun on vaikea saada siitä otetta, kun mä katson vaikka laukaisukarttaa, mulla heti ajatus harhaut, niin, mutta millainen veto, niin, mutta kuka se, miten se pitäisi aina katsoa, kuka jaksaa katsoa 60 kutia, timppa veti tuolta ja toi veti tuolta ja näin. Mutta nyt tämän XG:n kautta se on niinku instant ja se on sellaisen oloinen, että mä uskon, että se muokkaa aika monen pelin seurantatyyliä. Intuitiivisesti mulle tulee heti sellainen olo. Miten Jukka Sundqvist analysoi tätä asiaa? No kyllä se just näin on. Tuossa itsekin, kun tietysti vielä testailtiin tuota maaliodottamaa aina, kun tuotiin se tuonne niin kuin virallisiin meidän sivustolle ja sinne sovellukseen, niin kun katoin sitä, niin kyllä se aika hyvä on siinä mittarina, että, se, niin kuin, että mikä on sen pelin kulku, että kumpi siinä on niskan päällä ja niin, mitä voisi niin kuin tapahtua, kumpi voisi tehdä seuraavan maali ja tällaisia asioita, niin se antaa siihen mun mielestä niin kuin sellainen sekunnin pulssilla tosi hyvän näkemyksen. Sä voit katsoa kaikkia pelejä siitä niin kuin sun otteluseuran niistä peleistä, mitä on käynnissä ja niin kuin tavallaan saada, että okei, että tuolla voisi tulla kyllä nyt vaikka KK:lle maali, jos sillä on iso maali odottama siinä pelissä ja näin poispäin. Kun ajattelee älykiekon kautta saatavia tuotteita, niin yksi, mikä on Maikkarilla ollut jo pitkään käytössä, on Momentum-grafiikka, joka on siis monipuolinen pelinhallinta. Yhteenveto siitä, että kummalla oli Momentum, eli tämä klassinen hallinta pelistä. Ja ne on tosi kiinnostavia käyriä, mitkä tulee. Saadaan tietysti pienellä viiveellä, mutta ne siihen live-tilanteeseen auta. XG:hän tulee aika niin kuin ripeästi siihen, mutta jos vaikka ajattelee Momentumia XG:tä, sehän tarjoaa Maikkarille vaikka studioihinkin ihan loistavan mahdollisuuden analysoida sitä peliä tarkemmin. Okei, XG näyttää tätä, Momentum näyttää tätä. Onko tämä Jukka Jalonen kiinni vaan siitä, että noi ei nyt ole saanut paikoista sisään, joka on tavallaan aika se, että nyt ei vaan ole mennyt mistään sisään. Sehän on vähän epäälyllinen argumentti, kun se just poistaa siitä kaiken sen analyysin, mutta nyt se kääntyy, se niin kuin flippautuu se koko keskustelu, että nämä tukee sitä kenties, sitä keskustelua. Eli aikaisemmin vähän uninen argumentti muuttuukin aika validiksi. Saatko kiinni ajatuksesta? Joo, saan kiinni ajatuksesta. Tuossa tullaan ehkä siihen semmoiseen niin kuin toivottavasti ikuiseen väittelyaiheeseen, mutta kuitenkin niin kuin mikä on pitkään, että jos sanotaan näin, että nyt vaan kävi näin, että ei vaan saatu paikoista sisään, että jotkut näkee, että se on ikään kuin vastuuvälttely, että kyllä hyvä joukkue saa paikoista sisään. Mm-hmm. Ja toiset taas näkee sen, että näin se on välillä, että joskus tulee kruuna ja toisella kerralla klaava. Ja mä ehkä näkisin tämän niin, että mun mielestä aina kun sanotaan, että joku on tuuria, niin sehän lopulta oikeasti sitä, että se on semmoinen selittämätön, mitä ei vielä tiedetä, mistä se johtuu. Ja siinä voidaan tietenkin sanotaan semmoisen niin kuin älyllisen haaste, että okei, meidän pitää päästä tarkemmin siitä, että
miten tämä niin sanottu tuuri jakautuu sellaisiin tekijöihin, mihin me voidaan vaikuttaa, ja mikä osa taas jakautuu sellaisiin tekijöihin, mihin me ei voida vaikuttaa. Eli sen takia tätä mallia jatkuvasti pyrkii parantamaan, vaikka mä sitä esimerkiksi sanonkin monesti tuuriksi, että tuliko tehokkaasti vai vähän tehottomammin paikoista maaleja, mutta sitten jatkuvasti parannetaan sitä mallia, että se ikään kuin tuuriksi leimattava osuus jäisi mahdollisimman pieneksi. Eli tämä tulee, Jukka, muuttamaan todennäköisesti lätkässäkin Suomessa sitä, miten me puhutaan ja miten me termit ymmärretään jopa, en dramaattisesti, mutta kohtuullisen merkittävästi mä sanoisin. Kyllä näin, ja mun mielestä niin kuin, tämä on siinä mielessä hauska, hyvä keskustelu, että tämähän niin kuin todentaa niitä kansainvälisiä termejä, mitä valmentajatkin ovat käyttäneet, että niin kauan ei pidä olla huolissaan, kun on paikkoja tai kyllä se ketsuppipullo sieltä aukeaa. Tämän tyylisiä sanontoja. Nehän perustuu itse asiassa tähän, ihan juuri tähän asiaan. Just näin. Et se on niinku mun mielestä vaan hauska, että me voidaan nyt tilastollisesti todentaa, että tämä on totta itse asiassa. Joo, juuri tuota itsekin tarkoitin. Sanoit sen vaan huomattavasti paremmin kuin minä. Sitten on tämmöisiä pelaajia, joilla ei välttämättä ole kummonen veto. Itse asiassa Teemu Selänen esimerkiksi. Hänen laukauksensa ei ollut mitenkään historiallinen. Ei nopeus, tarkkuus oli kyllä, mutta että hän teki paljon semmoisia maaleja, että miten toi niin kuin tosta meni ja miten se nyt uitti sieltä ja vähän tökkäs tuolta. Ja jatkuvasti teki sen mitä 650 000 maaliansa NHL:ssä, ei sillä tavalla kuin joku huippulaukoja vaikka, vaan tuntuu, että se oli kaikesta pysty jotenkin niin kuin kehräämään maalin aikaiseksi. Miten XG-asiat selittää tämän tyyppisiä ilmiöitä, kun sitten on joku toinen pelaaja, joka tarvii niin kuin 4 läpiajoa saadakseen maali? Joo, siis tässähän tullaan siihen, että XG-tilasta ei selitä kaikkea ja se, että tietyt pelaajat saa jatkuvasti suuremmalla prosentilla sisään paikoista kuin toiset. Joo, meillä liigassa vaikka Joona Ikonen, joka jatkuvasti saa, ja sitten kun katsoo sitä peliä, näkee, että ei se ihan enää sattuman piikkiin mene, että tämä kaveri pistää läpisyötöistä ja poikkisyötöistä vähän kovemmalla prosentilla sisään kuin moni muu. Muutama kausi sitten oli Lauri Pajuniemi, joka kaikki muistaa, että sieltä aina lähti vasemmalta puolelta suoraan syötöstä veto ylivoimalla ja yläpesää, ja se meni sinne, ja ei se ollut sattumaa, vaan se oli vaan, että se veto oli vaan todella hyvä, ja se koordinaatio pelaajien kanssa todella hyvä. Eli kyllä tässä edelleen tulee se, että sillä on aika paljon väliä, kuka siellä sitten sen vedon vetää. Voiko ajatella, että tuommoinen, jos toi on systemaattista ja jatkuvaa, että joku ylittää sen arvon, niin sitten se vaan kertoo siitä, että jossain kohtaa tulee se numeroiden raja vastaan. Tällä kaverilla vain on poikkeuksellinen kyky, joka sekin on hyväksyttävä, että ihan kaikkeahan tässä maailmassa ei voi myöskään mitata. Noihan se mun mielestä just on. Eli tähän kertoo, maaliyrittämä kertoo todennäköisyydestä tehdä se maali. Ja jos joku on vaan parempi maalintekijä, niin se tekee todennäköisesti suuremmalla prosentilla sitä maalin kuin se keskiarvo. Niin käytännössä näin sitä voisi ajatella. Se on vähän niin kuin karisma. Me voidaan luonnehtia, että mikä tekee henkilöstä karismaattisen, tämä ja tämä ja tämä. Mutta sitten kuitenkaan me ei voida sitä lopullista nuppineulaa laittaa siihen, että siinä on tietty tämmöinen mielikuvataso aina olemassa. Ja niin hauskaa, kun se olisi ajatella, että numerot lopulta ratkaisee kaiken, ne on kuitenkin vaan tukitoimi, koska kenttämestari erikoista ei pysty Weishockikaan ennustamaan. Vai pystyykö? Toistaiseksi ei, mutta mä aina sanon, että lopultahan niin kuin, kaikki, mitä mä sanon sattumaksi, niin sanotaan semmoista, se on vielä toistaiseksi selittämätöntä, eli sitten pitää vaan malleja parantaa, jolloin jää pienempi sinne sattumaan selitettäväksi, mutta kyllä sitä edelleen aika paljon jää tällä hetkellä. Ja tuohon ehkä vielä se, että sitten ne sattumathan niin kuin tavallaan, jos sulla on tarpeeksi iso määrä dataa, niin ne jää sieltä pois tavallaan todennäköisyyksien kautta, että sitten yksittäisessä ottelussa tulee aina se kenttämestarin erikoinen, mutta jos sä katsot niin kuin kausitasolla vaikka jotain maalia odottamaan, niin se on aika hyvin tavallaan ennustava siihen, että mitä se kausi tulee sillä joukkueella menemään. Hyvät herrat, mä oon tunnin verran tässä puhuttu nyt datasta, analytiikasta ja maalia odottamasta. Onko teillä jotain sellaista, mitä haluatte nyt tuoda pöytään, jonka uninen juontelija on tässä unohtanut kysyä tai tuoda esiin? Nyt olisi mahku vielä kertoa, mikä on jäänyt tältä päivältä puuttuun. Onko jotain? No ehkä siis tavallaan mä halusin ehkä vaan kiteyttää sitä, mitä tässä on puhuttu, että niin kuin maali odottama on niin kuin hyvä mittari siihen, että niin kuin voidaan kertoa todennäköisyyksillä, miten vaikka niin kuin ottelu tulee päättymään tai miten pelaajat tekee maaleja. Mutta se ei kerro sitä, että miten joku hyvä maalintekijä tekee verrattuna se maali odottama. Tai jos meillä on ihan erinomainen molari, vaikka Heljanko viime vuonna Tapparassa oli tällainen, niin Se tekee, luultavasti päästään vähemmän maaleja, kun se niin kuin maali odottama kertoo. Ja niin kuin nämä kannattaa pitää mielessä silloin, kun sitä maali odottamaa rupeaa tarkemmin katsomaan. Entä Matti?
No mä ehkä jatkaisin tuohon Jukan pointtiin, eli mulla on niin kuin vetoomus ihmiselle, että kun arvotatte maalivahtajia ja puolustajia, niin alkakaa katsoa sitä XG:tä ja miten se siihen suhteutettuna menee, niin ei semmoiset niin kuin maalivahtirukat joudu semmoisen niin kuin huonon puolustuksen takia huonoon kastiin, eli että täällä on vähän heikko torjuntaprosentti. Aikanaan eräjoukkueen valmentajalle, en tuntenut häntä silloin, laitoin WhatsAppin viestin, vaan että teillä on aika huonot moket, ja siitä saatiin tätä hyvää keskustelua aikaiseksi, eli niin kuin sanotaan monesti, hyvät joukkueet on kaikki samanlaisia, mutta huonot joukkueet on kaikki omalla tavallaan niin kuin huonoja. Eli Taano oli siellä Pohjasakassa oli joukkueita, millä oli hirveän huono puolustus ja maalivahti oli sitten siellä, teki mitä pystyi, usein ihan kauheasti pystynyt. Ja sitten taas oli joukkueita, millä oli puolustus kivenkova ja sitten maalivahdit oli aika heikkoja. Ja sitten lopulta sitten vähän ihmeteltiin, että miten tässä näin kävi, taas tuli 5 maalia. Sanoisin, että nämä tilastoasiat ja muut on sinänsä aika kiehtovia. Nämä tuovat hirveän paljon kerroksia tähän keskusteluun, mutta ne ei kuitenkaan vie sitä viimeistä 5% pois, että jokainen voi. Mä oon silti tätä mieltä, vaikka numerot näyttää. Tämä tulee olemaan iso lisä suomalaiseen kiekkokeskusteluun ja meillä liigassa totta kai on iso mahdollisuus ja varmaan vastuukin kyllä niin kuin tuoda tätä puolta mahdollisimman voimallisesti esiin, koska se lienee selvää, hyvät herrat, että näistä numeroista ei olla kulkemassa poispäin, vaan tämä tulee lisääntymään. Ehdottomasti näin. Ollaan vasta alussa. Kiitos Matti, kiitos Jukka ja sen verran tästä Data ja Kiekkoa -podcastista, että me tullaan kauden mittaan tekemään näitä vähintään kerran kuukaudessa. Veikkaanpa, että vähän useammin ja aiheena on joko data, älykiekko ja siitä saatava informaatio, mutta myös pelin muut ulottuvuudet, kilpailutoiminta. Urheilujohtaja Jussi Markkanen liigasta saattaa aika nopeasti päätyä näihin studio-olosuhteisiin rupatteleen esimerkiksi minun kanssani. Tuomaritoiminta, Jyri Rönnin kautta asioita, sääntöasioita. Kyllä meillä aiheita riittää. Nyt on podcast-pää avattu tämän kauden osalta. Lämmin kiitos, jos kuuntelit tänne saakka ja jätän teidät, hyvät kuulijat, nauttimaan viimeisistä Keinovista intro- tai itse asiassa outro-soundeista. Näillä mennään ja seuraavaan kertaan.